Suostumus on nykyajan etiikassa hyvin keskeinen käsite. Tämä liittyy erityisen vahvasti tähän sallitun seksin kontekstiin, eli puhutaan raiskauksen määrittelyistä ja siihen liittyvistä asioista. Tom Dougherty on kuvannut, miten tämmöisessä suostumusfilosofiassa keskeistä on se, että sisäiset intentiot täytyy kommunikoida. Eli tässä mielenkiintoista on se, että on pakko mennä tämmöiseen epistemologiseen tasoon, kun käsitellään tätä suostumusta. Perinteisesti hän arvoja ja etiikkaa on kuvattu semmoisina tiloina, jotka on esimerkiksi intentioita, jotka voi olla sun pään sisäisiä asioita ja tavoitteita. Ja niissä puhutaan sitten tämmöistä ontologisesta tasosta. Mutta jos me puhutaan suostumuksesta, niin se on selkeästi jotain, joka pomppaa suoraan epistemologiseen kontekstiin. Ja Dougherty'n näkemys on, että kun puhutaan suostumuksesta, se on jotain, jota ei voida mielekkäästi ottaa esiin ilman jonkinnäköistä evidenssitasoa. Ihan sen vuoksi, että ei voida tietää toisten suostumuksesta ilman, että siihen liittyy jonkinlaista kommunikaatiota. Ja tämä kommunikaatiotaso on se, mikä vaaditaan. Ilman sitä ei ole suostumustasoa, ja tätä kautta tämä evidentialistinen ote on hyvin luonteva. Ja Dougherty käyttää tämän kuvaamiseen erityisesti analogioita, eli vertauksia. Ja hän esimerkiksi rakentaa analogian, jossa suostumus vertautuu lupaamiseen, josta syntyy seuraavan tyylinen ajatusketju. 1. Lupaaminen ja suostumus ovat monilla tärkeillä piirteillään oleellisesti samanlaisia. 2. Julkista viestintää tarvitaan, kun tehdään lupauksia, josta sitten vedetään siihen, että meillä on hyviä syitä vaatia julkista kommunikaatiota, kun puhumme suostumuksesta. Tämä on sinänsä ihan mielenkiintoinen argumentti. Se nostaa esiin semmoisen teeman, jossa puheille vaaditaan suullinen suostumus seksin harjoittamiseen, eli ei riitä se, että toinen ei kieltäydy, mikä koskee erityisesti tämmöisiä sammuneessa tilassa olevien naisten kanssa seksin harrastamisesta. Sitten tämä suostumustaso ja siihen liittyvä evidenssi korostaa nimenomaan sitä, että sun täytyy saada se suostumus, eikä pelkästään sitten se, että et saa sitä eitä. Ja tämä sitten toisaalta liittyy myöskin siihen pelottelupuheeseen, jossa suostumus vaatisi jonkinnäköisiä kirjallisia seksin harrastussopimuksia, joita pidetään naurettavan byrokraattisina, vaikka tavallaan ne ei ole mitenkään kauhean vaativa tapahtuma, että allekirjoitapas nyt tämä tästä nyt. Ja tämä on sinänsä ihan kiinnostava, koska tämä tavallaan kuitenkin nostaa keskustelun siihen, että evidenssitasossakin on se, että mikä määrä viestintää on se, mikä riittää. Eli moni ajattelee, että se suullinen suostumus on riittävä, mutta sitten tästä toisaalta sitten vedetään nimenomaan tällaiseen kirjalliseen paperille loppuun asti allekirjoitettuun sopimukseen asti tämän puhe. Tätä kysymystä voidaan vähän ehkä lähentää tällä Dougherty'n toisella analogialla, eli hän vertaa suostumusta työsopimukseen. Ja hän kuvaa sitä sillä lailla, että jaettu tieto on tärkeää, kun puhutaan työsopimuksista. Ja toinen on sitten se, että eksplisiittinen kommunikaatio on luotettavin keino tuottaa ja jakaa yhteistä tietoa. Eli että sä saat tiedosta jaettua, niin sun täytyy kommunikoida se. Josta seuraa sitten se, että eksplisiittistä kommunikaatiota tarvitaan, kun tehdään lupauksia ja sopimuksia työntekoon liittyen. Ja tämä sama sitten koskee suostumusta ylipäätään laajemmin. Nämä vertaukset on mun mielestä tavallaan kiehtovia, koska ne muistuttaa sitä, miten poliittinen keskustelu usein menee sillä pohjalla, että lakeja tai lain muutoksia tai jonkun vanhan lain palauttamisia puolustetaan usein arvoilla. Ja sitten jos niitä kritisoidaan, niin kritiikki menee todistamiskysymyksiin. Näin ollen mielipideerot voi olla tosi pieniä, mutta niistä syntyvät skismat voi olla valtavia nimenomaan sillä, että näkökulmaa muutetaan. Eli mielipiteiden ei tarvitse muuttua paljon yhtään, että niistä saadaan valtavia skismoja, vaan nimenomaan hyvinkin pienillä näkökulman muutoksilla. Eli jos esimerkiksi ajatellaan sitä, että meillä on ideaali, jossa raiskaus on seksiä, jossa ei ole suostumusta. Tässä ei varmaan ole mitään kauhean kontroversiaalia tai mitään semmoista, mikä oikeastaan ihan hirveästi härsyttää juuri ketään. Tätä näkemystä lähdetään sitten tietysti puolustamaan helposti etiikkakeskeisesti, eli koska näin on,
niin sitten täytyy tehdä vasten tahtoa harrastetusta seksistä väärin. Ja pitää tehdä sitten nimenomaan semmoinen vaatimus, että siihen seksiin tulee saada se suostumus. Ja tämä liitetään sitten tähän juridiseen rangaistukseen ja raiskauksiin liittyviin tuomioihin. Kun tätä lähdetään kritisoimaan, niin ei lähdetä yleensä sille pohjalle, että raiskaaminen on hyvin, tai ajatellaan, että ihanteellinen seksi olisi semmoista, jossa ei ole suostumusta, vaan sitä nimenomaan torjutaan nimenomaan sillä, että väitetään, että tämän vuoksi miehistä tulee uhreja, joiden tulee koko ajan olla varuillaan, josta sitten siirrytään siihen, että miten saadaan esimerkiksi näyttöä, että jos joku syyttää sua raiskauksesta, niin millä sä todistat, että sitä ei ole tapahtunut, jos te olette harrastaneet seksiä. Eli halutaan torjua laki vedoten siihen, että tämän suostumuksen todistaminen on vaikeaa. Ja sitten tämä kritiikki tosiaan venytetään vaikka siihen, että rakennetaan pitkiä todisteluketjuja, joissa loppupäässä on sitten kirjalliset seksisopimukset, jotka on kieltämättä olkiukkosia siinä mielessä, että kukaan tämmöistä suostumuskeskeistä seksiä korostava ei ole vaatinut, että meidän pitää lakiin saada jotkut kirjalliset seksisopimukset. Mutta se kuitenkin sitten on tavallaan viety tässä suostumuskeskeisessä ja evidenssikeskeisessä kritiikissä esiin aika vahvasti, ja sen nousee toistuvasti esiin sillä tasolla, joka on sinänsä aika erikoinen temppu tehdä. Mutta työsopimukset ja lupaukset on tässä kenties hyviä analogioita, koska niissä ei ole vastaavaa tunnetaakkaa, ja ne on kuitenkin sisäisesti aika monissa kohdin samanlaisia, ja voidaan tavallaan sitten muistaa, että työsopimuksissa hyväksytään myös suulliset sopimukset, jolloin tämä tällainen kirjallinen seksisopimus on naurettava juttu. Mutta samanaikaisesti me tiedetään, että se seksisopimus ei välttämättä ole niin tyhmä konsepti kuin miltä se kuulostaa kenties, koska kaikki tietää, että kirjalliset sopimukset on tosi tärkeitä, kun tehdään työsopimuksia. Kumpikin on kuitenkin julkista kommunikaatiota, joten tämä Dokertin tämmöinen kommunikoitu suostumus on selkeästi molemmissa kohdissa läsnä. Ja kumpikaan ei nojaa täysin epäimplisiittiseen tilanteeseen, jolloin kysymys on vaan siitä, että minkä tasoinen evidenssi on riittävä. Tässä huomioitava on tietysti se, että suullinen suostumus on suostumus, ja siinä on kahden henkilön välistä evidenssiä, mutta tässä keskustelussa usein mennään siinä, että kiistatilanteessa ollaan lain edessä sana sanaa vastaan. Ja tämä on aika hankala juttu, koska esimerkiksi itse on ollut työsuhteessa, jossa oli suullinen työsopimus. Ja tässä oli aika kiehtovaa nimenomaan se, että palkka itse asiassa tuli siinä aina ajallaan, ja se oli suuruudeltaan juuri se, mikä oli sovittukin. Mikä tietysti on aika ymmärrettävää, koska jos sä meet lakitupaan ja sit sä oot silleen, että tämä palkka on aina aikaisemminkin ollut tämän suurunen ja se on aina tullut tuona tiettynä päivänä, niin siitä tulee tavallaan hyvin äkkiä semmoinen, johon sä voit viitata, että varmaan se suullinen sopimus on ollut oikeasti tätä suuntaista. Eli jos sä tavallaan saat siitä kirjallisesta aineistosta rakennettua evidenssiä sille suulliselle sopimukselle, mutta samanaikaisesti tässä duunissa oli kuvaavaa se, että työtehtävät saattoi muuttua tosi dramaattisesti koko ajan. Ja se oli aika jännäkin juttu, että miten ne työtehtävät piti sisällään tosi erilaisia juttuja. Ja sitten aina viitattiin siihen, että sä oot nyt työsuhteessa. Ja tämä ärsytti tosi monia tässä samassa paikassa työtä tehneitä. Ja mä itse tietysti olen ollut yleensä aika joustava töiden suhteen, joten mulla ei ollut itse asiassa mitään ongelmaa tästä suullisesta työsopimuksesta. Mutta tietysti sama on sitten ollut vähän se, että kirjallisten työsopimusten sisällä on usein tehnyt juttuja, jotka todellakaan ei ole ollut sen kirjallisen sopimuksen sisällä. Ja lakituvassa tietysti tilanne voisi olla hankala, että jos sitä haluaisi haastaa oikeuteen, niin suullinen sopimus on aika heikko verrattuna siihen kirjalliseen sopimukseen. Eli mun on tavallaan helppo esimerkiksi mun nykyisessä työtilanteessa helposti kieltäytyä, koska mä voin aina viitata siihen, että tämä nyt ei ollut mitään sellaista, mitä sovittiin siihen kirjalliseen työsopimukseen. Siitä huolimatta mulla on aika kiinnostava työ ja siinä aikavälistä joutuu puskista tekemään aika jänniä juttuja, jotka todellakaan ei ole voitu edes ennakoida siinä työsopimusvaiheessa, että tämmöinen voi tulla vastaan. Ja tässä tavallaan näkyy se, että se työsuhde elää joka tapauksessa, mutta sitten jos siitä tulee lakitupakysymys, niin se kirjallinen on huomattavasti vahvempi. Ja tämä tavallaan nostaa just sen, että kun sä nostat tätä kritiikkiä, niin sä et yleensä kritisoi sitä arvoa, vaan sä nostat sitä evidenssitasoa vastaan sen moitteen. Ja tällä ihan vastaavalla logiikalla voidaan lähestyä analogisesti myös tätä avioliittokysymystä.
Eli Patmos lähetyssäätiön kirjoituksessa Tapio Puolimatka vertasi avioeron helppoutta putkimiehen perumiseen. Ja tässä vertauksessa oli tosiaan analogia, joka tiivistyy iskulauseeseen. Kuinka paljon perhe-elämän vakautta voimme odottaa, kun ihmisellä on vakaampi laillinen velvoitus putkimiestään kuin vaimoa kohtaan? Tämä analogia on aika kiinnostava jo ihan vaan sen takia, että siinä mainitaan vaimo eikä aviomies, mutta tämän analogian takana on erityinen huolenaihe, ja se kritisoi erityisesti tätä Suomessa 1987 voimaan astunutta lakia, jossa avioliiton purkamisen edellytyksenä ei enää ole se, että todistetaan, että puoliso syyllistyy johonkin vakavaan rikkomukseen, vaan avioero voidaan myöntää kumman tahansa puolison hakemuksesta, eikä sitä tarvitse erityisesti perustella. Eli avioero ei edellyttänyt molempien osapuolten suostumusta, eli sen voi hakea yksin ja sen saa myös yksin voimaan. Ja tämä analogia on tosi omituinen, koska sieltä putkimiesten peruminen vaatii enemmän, mutta tämä on aika heikko vertaus, koska putkimiehen perumisessa on tosi vähän relevanttia analogisuutta ja se itse asiassa osuu oikein millään tasolla. Avioerossa on esimerkiksi puolen vuoden odotusaika, joka ei taatusti ole yleinen käytänne putkimiehillä missään päin maailmaa. Ja sitten toisaalta, jos sä oot tilannut putkimiehen, niin kyllä sä sen pystyt perumaan ihan ilman mitään erityistä syytä. Toki kun sä perut sen, niin se putkimies saattaa kysyä, että miksi. Ja tähän voi olla kohteliasta vastata, mutta tämä taso ei ole se mikään, mitä laki vaatii. Ja tämä tavallaan muistuttaisi, että kyllähän sun voi olla kätevää viitata kilpailijan matalampaa hintaa, jos se antaa tilaa hintaneuvotteluille. Mutta oikeasti mikään laki ei vaadi, että jos sä perut putkimiehen, että sun pitää tehdä siihen jotain erityisiä argumentteja. Usein siinä sopimuksessa saattaa olla, että se pitää tehdä 2 viikkoa ennen keikan alkua tai jotain muuta tällaista, mutta ei ole mitään puolen vuoden perumisaikaa, minkä laki vaatisi jokaisessa tapauksessa. Eli putkimies voi yksittäisesti sopia, että meillä on tämä 2 viikon eriytämisaika. Ja esimerkiksi mulla on hammaslääkärillä ihan klassinen se, että jos perut ajan samana päivänä, niin siitä tulee joku pieni sanktio sitten. Ja nämä on sitten tämän hammaslääkärin kanssa erikseen tehtyjä sopimuksia, jotka tulee siitä, että mä ylipäätään kirjaudun sisään siihen hammaslääkäripalveluun, mutta laki ei vaadi, että jokaisen hammaslääkärin olisi pakko tehdä tällä lailla. Ja tämä tavallaan muistuttaa siitä, että se yksityinen sopimus ja se yleinen sopimus on nekin oma tasonsa, jota tämä puolimatkan vertaus ei tavoita. Ja toisaalta on ihan turhaa kuvitella, että jos sulla tulee avioero, niin näitä ihan vastaavia kysymyksiä, kun se putkimieskin kysyy, niin ei heitettäisi. Eli vaikka laki ei vaadi avioerotapauksessa mitään perusteita, niin kyllä se puoliso niitä saattaa silti kysyä. Eli en tiedä, minkälainen putkimies puolimatkalla on, mutta jos oikeasti analogia on millään relevantilla tavalla osuva, niin suosittelisin vaihtamaan tätä putkimiestä, koska putkimiehen peruminen ja putkimiespalveluiden vaihtaminen onnistuu yllättävänkin helposti. On kuitenkin kiehtovaa, että tässä Patmoksen tekstissä tiedostetaan, että lainmuutosta ajettiin, koska se ajoi sellaista tilannetta, jossa vanha laki itse asiassa antoi laillisen eroamisen syyn. Ja Patmoksen juttu ei itse asiassa lähde edes kritisoimaan tätä tasoa, mikä on mun mielestä aika hienoa, koska se kertoo siitä, että tällä kirjoittajalla on ollut jossain määrin jalat maassa, koska siinähän ihan suoraan sanotaan siinä kirjoituksessa, että avioliittolain eroamista koskevan muutoksen ajateltiin helpottavan vaikeiden, usein väkivaltaisten avioliittojen purkamista, ja että se ei sitten vaikuttaisi niin paljon siihen muuhun avioliittoon, mikä ei ole juridisesti mielekäs argumentti, koska se vanha lakihan justiinsa näki, että tämmöisissä tilanteissa oli perusteltua erota. Mutta arkijärki on selkeästi taipunut siihen, että miten väkivaltaisten perheiden rakenne toimii oikeasti, koska se on ihan tunnettu tosiasia, että hakatut vaimot on hiljaa, kun poliisi tulee paikalle, kun naapurit on ne kutsunut paikalle. Kaikki tietää, mitä hakatut vaimot tekee. Vitsi portaissa kaatumisesta on klassikko. Tässä on takana just se, että ensinnäkin väkivaltaisessa perheessä on aika voimakas sisäinen lojaalius, ja nämä dysfunktionaaliset perheet usein puolustaa sitä perhettä ulkopuolista instituutiomaailmaa vastaan, jolloin tavallaan ei tarvita sitä ulkoista valvontaa, koska se perhe pitää itsensä kasassa semmoisessakin tilanteessa, kun sen olisi ollut syytä hajota aikaa sitten. Toisaalta ongelmana on usein myöskin se, että jos laki vaatii, että puoliso
tekee jotain väärin, niin tähän liittyy todisteiden keruu. Ja se voi olla tosi vaikeaa, etenkin entisen aikana, kun ei ollut mitään puhelimia. Mutta jos otetaan tällainen nykyaikainen teknologia esiin, niin jos sä esimerkiksi nauhoitat puhelimella väkivaltaisen tyypin ränttäämistä, niin paras vaihtoehto on se, että se huomaa sen ja se puhelin rikotaan. Ja sitten tätä kautta estyy itse asiassa kommunikaatio tosi laajasti sun myöhemmässä toiminnassa. Mutta pahimmillaanhan tästä kiinni jääminen tarkoittaa sitä, että sulla on lyhyt matka 2 metriä alaspäin. Muutenkin väkivaltaisen puolison haastaminen on ollut hankalaa, koska sulla on aina riski. Jos sä haastat sen sun puolison ja se tuomio ei meekään läpi, niin sä oot sen jälkeen suljetussa tilassa puolison kanssa ja se puoliso tietää, että sä et ole ollut lojaalista kohtaan. Ja tää väkivaltaisessa perheessä ei ole mikään semmoinen tilanne, mihin sä laitat vaimoa tai lapsia. Onkin tavallaan kiinnostavaa, miten tää taso on ymmärretty, mutta siihen ei ole tartuttu. Elikkä on tajuttu, että joo, tämä oikeasti toimii tämä maailma tällä lailla, että tätä ei ole lähdetty kritisoimaan tätä, että se vanha lakihan itse asiassa antoi näille tyypeille oikeuden erota. Vaan on niin kuin tajuttu, että tämä maailma toimii tälleen, että evidenssitaso on oikea, mutta sitten ei ole kuitenkaan otettu tätä selkeästi ymmärrettyä huomiota ja jatkettu eteenpäin siihen, että kyllä näitä perheitä pitäisi jotenkin oikeasti puolustaa ja meidän pitäisi lainsäädännössä huomioida se, että miten me ratkaistaan tämä tilanne. Sen sijaan tämä tilanne ohitetaan ja puhutaan pelkästään siitä, että miten ihmisille tulee vääriä arvomaailmoja. Onkin kiinnostavaa nähdä, miten tässä tämä perinteinen laki ja siihen palaaminen ja sen vanhan lain puolustus on tosi arvokeskeistä. Ajatellaan ensinnäkin, että perusarvona on se, että avioliiton on oltava ikuinen ja luotettava instituutio, joka sitten takaa jotain, mihin sä voit nojata vaikeinakin aikoina. Ja sitten toisaalta nähdään, että riskinä tästä avioliiton muutoksesta on nimenomaan se, että ihmisille tulee vääriä mielipiteitä. Eli tuossa Patmoksen tekstissähän ihan suoraan korostetaan, että moraalikato ahdistaa, kun puolison hylkääminen lainmuutoksen myötä tuli juridisesti helpommaksi, tuli eroaminen lain opetusvaikutuksen seurauksena myös psykologisesti ja sosiaalisesti hyväksyttävämmäksi. Ja tätä pidetään jonkinnäköisenä argumenttina tätä uutta avioliittolakia vastaan. Eli ihmisille tulee väärät arvot, niin se on argumentti, että miksi tätä lakia ei saisi muuttaa. Eli toisin sanoen ymmärretään, että niitä vaimoja ja lapsia on hakattu, koska ei ole lähdetty vastustamaan sitä lain muutoksen henkeä niistä hakatuista vaimoista, mutta sitten kuitenkin samanaikaisesti sitten tämä kritiikin pääsy on se, että ihmisille tulee vääriä mielipiteitä, mikä asettaa selkeästi sen, että kumpi on isompi riski ja kumpi vaatii enemmän suojelua. Se, että ihmisillä on lupa valita väärin tai että heille tulee vääriä mielipiteitä, vai vastakkain on sitten ne hakatut vaimot ja lapset sitten. Se on ihan mielenkiintoinen punnitsemiskysymys. Ja se, että tätä ei kehdata edes tehdä ääneen, on tavallaan kuvaavaa. Eli tätä vertausta ei eksplisiittisesti nosta esiin, vaikka toisaalta kaikki tämä teksti kummuttaa kyllä semmoista ilmapiiriä, että siellä on ymmärretty se taso, että nämä hakatut vaimot on vaikeassa tilanteessa tämän evidenssitasonsa kanssa. Kiinnostavaa tässä on tietysti se, että avioliiton ikuisuuskin oli jotain, jossa oli opetusvaikutus, joka muutti selkeästi monia psyykkisesti. Nimittäin jos avioliitto on ikuinen, ei ole väliä, miten käyttäytyy tai mitä tekee, joka antaa tilaa monenlaisille sadisteille, niin naisille kuin miehillekin. Ja näiden todistaminen oikeudessa on se haaste, joka tässä pitäisi nostaa esiin tavallaan. Sinänsä onkin vähän ironista, että Patmoksessa on avioerojen suuri määrän kasvutodiste siitä, että laki ei toiminut ja lapset uhrataan, mutta samanaikaisesti me kuitenkin tiedetään, että raporteissa ilmenee se, että itse asiassa lähisuhdeväkivalta on ollut ja on yhä yllättävän yleistä. Eli näitä hakattuja vaimoja lapsia on tosi paljon ja me itse asiassa tiedetään, että niissä on selkeästi tämmöinen yliedustus, semmoista piilorikollisuutta. Eli laki kieltää kyllä, mutta kun se naapuri kutsuu sen poliisin, niin se vaimo on hiljaa ja sanoo, että ei, mä vaan kaaduin portaissa. Ja valitettavasti mikään laki ei voi kieltää portaissa äänekästä kaatumista vaikka joka päivä, että jollain ihmisellä on huono sisäkorva, niin sanotusti hehe. Tämä tavallaan muistuttaa siitä, miten ironiseksi tämä tilanne muuttuu, koska tämä Patmoksen tekstihän aloitetaan Roger Scrutonin näkemyksellä, jossa aikamme ihmisillä on valitettavan usein tyypillistä valmius ottaa riskejä, joiden hinnan joutuu maksaa toiset ihmiset. Missä sitten korostetaan, että
tämä avioliittolaki on vaan sitä, että aikuiset haluaa helppoja avioeroja ja sitten nämä haluaa sen oikeuden aikuisille ja sitten uhrauksen riskit kantaa erityisesti lapset. Itse näkisin, että arvoperustalla ontologisen moraalin kautta asioita vetävät usein tuottaakin nimenomaan sivutuotteena uhreja, jotka on sitten semmoisia, että sun on pakko kritisoida tätä asiaa, ei sitä, että sä moitit sitä arvoa, vaan nostamalla esiin tämän evidentialistisen tason, eli laki rankaisee, niin lain täytyy havaita, että lakia on rikottu jollain tavalla. Ja esimerkiksi puolimatkan ikuisen avioliiton malli uhkaa vakavasti niin vaimoja ja lapsiakin erityisesti, koska avioliiton purkamattomuus ajaa konfliktitilanteissa aggressiivisimman, väkivaltaisimman ja vahvimman asiaa, koska aggressiolla ja väkivallalla voidaan hallita muita ihmisiä sellaisella tasolla, johon suullinen väkivalta, joka sinänsä on väkivallan muoto, ei yllä. Ja tässä tietysti vaimo voi olla se kaikista aggressiivisin ja väkivaltaisin. Se on ihan mahdollista, mutta se toki on ymmärrettävää, että biologisesti miehet useammin on vahvempia kuin naiset taas ei, jolloin se yleensä ei ole se vaimo, joka on se aggressiivisin ja vahvin. Ja käytännössä se ei ole ikinä se lapsi. Toki siis varmaan löytyy semmoisiakin hyvin poikkeuksellisia lapsiyksilöitä, jotka odottaa, että vanhemmat menee nukkumaan ja sitten sitovat heidät sänkyyn ja kaivavat lusikalla silmät päästä, mutta ne on hyvin poikkeuksellisia, sanotaan näin. Eli tämä ikuisen avioliiton malli muuttaa asenteita niin, että perhe on resurssi sille aggressiivisimmalle ja väkivaltaisimmille, joka usein on sitten se perheenisä, joka voi nussia naista silloin, kun haluaa, ja jolle lapset on jotain, jotka tuo kaljan ja pitää turpansa kiinni, tai se turpa laitetaan kiinni heidän puolestaan. Ja avioliitto on ikuinen, jolloin mistään pikkuvaikeudesta ei saa kävellä pois, mikä tietysti on ymmärrettävää, kaikilla on perheissä varmasti vaikeuksia, mutta se, että kaikilla on vaikeuksia, ei tarkoita, että nämä kaikki vaikeudet on samanarvoisia, ja tämä analogia tavallaan helposti unohtaa tämmöiset seikat, ja niitä voidaan häivyttää tämmöisillä vertauksilla. Meilläkin on vaikeuksia perheessä, joten tämmöinen vaimohakkaajan perheessä oleminen on sekin ihan ok sitten, että kestäkää vaan, että avioliitto ole helppo kenellekään. Joka tietysti on itse asiassa argumentti sille, että miksi se sitten on niin kunnioitettava instituutio, jos se ei ole helppo kenellekään. Voidaan vetää keskustelu tähänkin suuntaan, mutta ei ehkä ole tarvetta ihan näin pitkälle lähteä saivartelemaan. Mutta kiinnostavaa on tosiaan se, että puolimatka irrelevantisoi tässä Patmoksen tekstissä tätä ongelmatasoa ja nostaa esille kieltämättä uskottavia asennemuutoksia ja myöskin muita korrelaatteja, joista on selkeästi seurauksia. Itse kiinnitän toki huomiota siihen, että puolimatkan esille nostavat muutokset ovat seurauksiltaan ensinnäkin lievempiä kuin katkenneet hampaat ja kuolema, ja hänelle ei selkeästi ole tätä tajua tavallaan, että miten kauheata väkivaltaisessa perheessä eläminen on. Ja tässä mielessä haasteena tavallaan voikin olla se, että puolimatkalla on kokemusta vaan hyvistä perheidylleistä. Ja sitten tietysti tämä antaa tavallaan pohjaa sille, että hän tietää, miten perhe voi toimia ja miten se voi olla arvostettava asia. Ja tämä on tietysti hyvä asia, jos hän haluaa neuvoa, että miten hyvistä perheistä tulee vielä parempia. Mutta valitettavasti tämä taso tarjoaa hänelle tosi vähän kokemusta ja kontaktipintaa ongelmaperheisiin, jotka taas on nimenomaan se asia, joita on pakko nostaa esiin, kun puhutaan näistä laista, koska nämä on nämä ihmisryhmät, jotka joutuu vaikeuksiin tämän vanhan ja kenties uudenkin avioliittolain kontekstissa. Toisin sanoen hänellä on asiantuntemusta vähän muihin asioihin, mutta tietysti joku voi sanoa, että hänellähän on koulutusta, niin hän varmaan ymmärtää laajasti näitä asioita, mutta tämä kyllä vaikuttaa aika epäuskottavalta, jos putkimiesanalogia on hänen mielestään järkeenkäypä. Mutta joka tapauksessa tästä nyt kuitenkin saadaan irti tämmöinen kokonaisuus, jota voidaan soveltaa varmaan aika monessa kontekstissa. Eli kun kannatetaan jotain arvoa, niin sitä tekee mielellään normin. Ja kun se on normi ja se on tarpeeksi hieno, niin sitä helposti haluaa semmoisen, että laki pakottaa siihen. Hyvä ihminen tekee tälleen, ei siinä ole mitään kauheata tavallaan. Et jos joku asia ajaa hyvää, niin sä tavallaan haluat, että siitä tulee laki. Siinä ei ole sinänsä mitään kauhean hirveätä. Jos se ajaa hyvää ja sillä on hyviä vaikutuksia, niin siitä poikkeamisesta seuraa pahaa ja voi olla syytä suojella yhteiskuntaa näiltä. Ei tässä ole sinänsä mitään hirveän vaikeaa, miksi joku ajattelee tälleen. Haasteenahan näissä on vaan se, että vaikka nämä tuottaakin usein hyvää, niin näihin
sitten liittyy yleensä tämä evidenssitason vaatiminen. Ja se johtaa siihen, että se ensinnäkin sen lain mukaan ensinnäkin jo mestaroit muiden ihmisten puolesta, että miten heidän tulee ja on kannattavaa elää. Ja sitten toisaalta niistä voi seurata myöskin sitä byrokratiaa ja sitä, että siellä asiat ei toimi oikein ja sä et pysty tekemään sille mitään, koska sä et pysty lain edessä todistamaan, että näin on todella tapahtunut. Näin voitaisiin esimerkiksi ajatella, että me voitaisiin kuvitella tämmöinen hyvä laki, vihannesten syöntipakko. Ja siihen voisi liittyä vaikka joku kaloriraja. Tämä voisi olla tosi hyvä kansanterveydelle. Et meillä on varmaan moni muukin kuin minä semmoinen keski-ikäinen mies, joka syö vähän liian vähän vihanneksia ja on sen takia riskissä kuolla liian aikaisin, etenkin kun suvussa on sydänvikaa ja muuta vastaavaa, että on semmoinen rasvavaltimoläskikohta. Ja varmasti olisi hyvä kansanterveydelle, että tehtäisiin laki, että jokaisen on pakko syödä 0,5 kiloa vihanneksia viikossa tai jotain. Objektiivisesti kansakunnan elinikäterveys paranisi, sairaalakustannukset pienenisi, yhteiskunta pystyisi käyttämään sairaanhoitoon liittyviä budjetteja joko muuhun sairaanhoitoon tai johonkin muuhun. Mutta toisaalta se vaatisi aikamoista mestarointia, että miten tulee elää. Ja sitten toisaalta siihen aivan varmasti liittyisi myöskin sitä, että olisi pakko ruveta kirjaamaan syömisiä jollain byrokraattisella tavalla, joka olisi hankalaa ja ärsyttävää ja muutenkin kenkkua. Ja usein kritiikki nousee tästä. Ei siitä, että onko ihanteellisin avioliitto ikuinen, onko ihanteellisin seksi sellaista, jossa on selkeä suostumus, joka ei jätä mitään arvailujen varaa, onko ihanteellisin syömistapa se, että muistetaan syödä riittävästi vihanneksi joka viikko. Se, mistä nousee kritiikki, on yleensä se, että tämä vaatii valvontaa näiden lakien säätäminen, ja mikä evidenssi on riittävä? Suullinen myöntyminen ja nyökkäys, videoaineistot, allekirjoitetut sopimukset, se, että kenenkään sisäkorva ei voi olla niin huonossa kunnossa, että kaatuu kerran kuukaudessa. Nämä vaikeat kysymyksiä, niitä ei oikeasti ole helppoa ratkaista. Ja voi olla, että itse asiassa tämä mun perustyökalu, eli analogia, on itse asiassa täsmälleen väärä tapa lähestyä koko asiaa. Koska analogiat ja vertaukset ei ole teknisesti ottaen todisteita, vaan ne on useimmiten ja enemmänkin ajattelua helpottavia välineitä, jotka vähentää kategoriaeroja. Sä luot semmoisia konteksteja, joissa on vähemmän tunnelatauksia. Mutta useimmiten, jos sä rupeat käsittelemään näitä argumentatiivisesti ja loogisina rakenteina, niin nämä usein häivyttää jotain oleellisia eroja, kuten esimerkiksi sitä, että me ollaan analogisia sen kanssa, että kaikilla on vaikeuksia perheessä. Mutta toiset perheet on epäanalogisia, koska niissä ihmiset ei ole liian laiskoja, eivät muista tiskata, vaan hakkaavat vaimon, kun se ei tuokaan kaljaa kaapista.